olkaa hyvä. Palkintoja meillä on jakamassa jälleen Ari Heinonen ja Aino Salo. 6 parin finaalista. 6. sijalukupisteen 32. Anssi pari numero 38, Vilho Eriksson, Filina Tukkonen, Harri-Seppo Hamina. 5. sijalukupisteellä 29, Anssi pari numero 29, Anto Rantanen, Neljänneksi sijalukupisteellä 26,5, Anssi pari numero 37, Henrik Sansamainen, Olivia Kuivala ja Viivi Mieto. Ja palkintoja jaetaan 3. sijalukupisteellä 20,5, Anssi pari numero 36, Kiro Ylinen, Emilia Kauppi. Hyvä tanssidas! Kakkosportaalle nousee tänään 10. sijalukupisteellä pari numero 25, Benjamin Hyvä tanssidas! Taas. Taas Matis. Huomaama, tässä sanoo Matisen, ihan Matisen. Se juontaja sanoo ihan Matisen. Mut se sanoo Matisen ihan. Niin oikein. Oikein, niin. Joo. Mutta se sanoo muuakin Matias, Matisen. Ahaa. No ei kättä. Tänne oppisen katsota nimituneiden lannekeiden päivää. Onkohan toi käynyt Ja saanko lainattiin vielä vastikaksi mitä? Sammi Helenius käynyt vähän neuvomassa, miten se äänetään. Okei. Koska sehän rupesi siinä ensimmäinen kerta, kun Matt ja sitten Matisse. Paljon onnea Michelle Maitti ja kiitos kaikille useista